Tervetuloa isän Fillen kanavalle. Muistakaa painakaa sitä tilausnappia. Ja subscribe isän Fillen taa. Tämä dii. Krapukap. Mie pät pai lyö leo. Dii. Momi lomka dii lyö leo. ผู้หญิงพายเรือวัดติอันพายเรือพายเรือพายเรือภาษาภาษาฟิลแลนด์นี่ Tämä alas ja toisella soutaa, voi kääntää takaisin. Tämä alas ja tällä soutaa ja tällä soutaa. Noin. Tällä työnnä ja tällä soutaa. Älä mene maahan, souda. Noniin. Noin, hyvä. Keng. Mene, sai lengän mie. Palang angkoa, sai lengän mie. Hai lyö. Mitä sanoo suomeksi? Soutaa. And in English, rowing. Row the boat. Row the boat. ครับอังกัวเราหัดให้เมื้อสุยางบ่ว่าสิเป็นพายเรือครับไปกะไปอังกัวอบสิไว้หมอเฮ็ดเก๋ไกลกี่บ่ว่าย่างเพิ่นสิหัดแต่ไว้มาเมียเก่งๆกับเมียดีๆโอ้ยตะแยกมาบ่แม่นว่าเราใส่เฮาเด้อจ้ะเราก็อยากให้เฮาอั่นเก่งเนาะอยากให้เฮาเป็นอั่นพายเรือบ่ว่าสิขับรถ ขับรถไถแล้วขัดให้เมื่อสุยางอยู่บ้านเฮากะบ่ได้คิดว่าสิได้มาอันสิได้มายามเอ้ยสิได้มาอันเฮ็ดจังซี่จ้ะยอมนี่ไว้เฮ็ดจ้ะโอ้ยนี่บ่ยี่นี่ปิดกล้องTake another one. This time we have only two fish trap. Oh, have a pike, small pike. But this can eat too. Oh. Laitapas ihan tuohon heinikkoon. Ei kun onko se liian matala? No, on sama vaan. Paatit lop. Niin, ollaan verkoilla, katiskoilla. Now we looking some fish traps. Ho! Hän vahvenia! Have some birds now. Very good. Dee. Odota, on vielä. Saako pois kaikki?
Joo, kamera on kunnolla. Okay. And now you can see now have some fish egg. This time some perch. Ei vielä heitä, mennään rannemmin. Go more near the coast. Mooni, daipa. Daipa, now it's very good to smile. Näkee. Okei. Okay. Ihan laita varovasti. Jääkö suora? Voi. Onko suora? On. Hyvä. Onko täynnä kala? So trap is full of fish, not can take. Oh yes. Oh, what a big perch and a small pike. Very good. Haluatko ottaa haukia? Can try clean vähän tämä some crab. All right. Đây bà mới nè, man mới nè. Mix gì kia nè. Đây bà mới nè, man. Okay, here we are. In playing ground. Katiskoita katsomassa, looking some fish trap. Oh. Some small perch. Pieniä ahvenia. Panoi ahven. Captain and the mate of the rowing boat. Tärkeä, but important close. Joy. Oh,
Laitetaan tuonne lähemmäksi tuonne. Mitä? Kiinni. Mani man, tai paking. Ahvenia. Tänään tuli ahvenia nyt ensimmäisen kerran. Siellä on yksi köllikkä ahven oikein. Me varmaan 300. Heitä järveessä. Heitä järveen. Hai man, tavaa niin. Hauva au, no tää hauvi. Sinne. Tuolla on pieni kala sinun jalan alla. Joo. Tulee lisää ahvenia. More perch when put this inside lake. Dai pa mue ni dai pa. Heitä nuo mädit järvi. Pa king jäi. Oh. An. An ni si pen ham oi. Hai man datan. Joo. Today we lucky now start this is the some time yo anan kai mandana out start come some fish eggs and oh this is very important all the time you can assemble or put back some fish eggs to the lake. Why? No ne. More dang bun. Why, ama? No, take this. Video is running. Ota, why? Man, au yik leo, clean. Tomorrow have to come again. Ja nyt me mitataan kalat. And now we do some tear scale. How many? What is the weight of this fish now? Mun katen dong. Oh! Ota pois se. But not the pike want to go. Ota pois auki. Ei, minä ei voi mennä kuin likainen käsi, kun minä ota. This is now, as you can see, some perch together, little bit more, 1 kilo. And then... Paking. Good paking, man. Some small pike plus some small pike. 1 kilo, 450 gram. Paholop. Au.